No vieläkö sä juttelet? Niin, kun niin haluais liikkeellekin. Ja väsyttää, nyt väsyttää. Tuossa pidetään takana. Joo. Kerroks? Joo, kerro kukalle. Komenna sitä oikein. Kerro sille kaikki hyvät jutut. Joo. Joo. Kukalle täytyy kyllä antaa niin näyttää sen paikka. Mitäs menee ja hymyilee sulle. Niin, nyt sä kyllä taidat katsoa kameraa. Miehen pikku linssilude. Niin. Joo, mutta äitiäkin saman tien, kun vauhtiin pääsit. Sehän on oikeesti ihan... Sä oot ihan linssilude. Kai sä vielä hymyiletkin kameralle. Kai sä vielä hymyiletkin sille, kun sä oot ihan höpsöti. Joo, sä alat oikein pertelemään. Joo. Kamera on aika kivaa. Sä katot sitä aika usein. Nauraaks hän oikeesti kameraan? Kyllä vähän nauraskin. Sä oot ihan pöhkeli. Niin. Joo. Mitä kokeilteletkin oikein? Joo. Hieno kamera. Joo. Äiti lupaa, että sit kun susta on vähän isompi, niin heti kun sä innostut kännyköistä ja kameroista, niin äiti ostaa sulle. Hyvä, kun se on nyt nauha. Tai siis tallennettu. Tämä vaatii äitin tilille vielä. Joo. Joo. Ai kun sä hieno. Joo. Ja nyt rupeaa tuskastumaan pikkuinen. Niin. Joko me kaivataan tuttia? Joo.